murtautua sinne kämppään. Anteeksi, mutta se olit sä, joka ehdotti, että seurataan tätä hupparityyppiä. Ja mitenköhän se Anttokin sattui just tulee vastaan täällä? Kato. Eiks toi säijä? Ainakin sillä on ihan samanlaista glediota. Päästään vihdoin kertoa Karille, mikä se nainen on naisia. Sä varmaan tunnet Linda Eerikäisen. Ai kenet? Mitä luulet, kumpaa se uskois? Poliisia vai uteliasta siskonpoikaa? Joo, mutta sulla on kauhea kasa jotain epämääräisiä huumereseptejä kaikki Lindan nimellä. Sitten mä joutuisin paljastaa Karille, että me ollaan murtauduttu Lindan autoon. Niin, paitsi että teknisesti ottaen me ei murtauduttu. Ajoit ihan sattumalta, löydettiin ne reseptit sieltä takakontin välipohjan alta. Tarviiko sun heti huudella kartsalle, mistä ne paperit löytyy? Eiköhän se aika nopeasti kysyisi, että mistä mä oon ne saanut. Eiköhän sitä enemmänkin kiinnostaa ne reseptien sisällöt. Se ei ole niin vajaa, että se rupes kiukuttelemaan sulle tosta. Mä olisin vaan ensin itse halunnut selvittää, mikä tää juttu on. Sä Onnen-Pekka, että sä oot onnistunut jallittamaan sen kainalossa. Se on oikein harri. Enkaan mä nyt mitä tahansa minkkiä itselleni huolis. No, mitä hönöt toljottaa? Mulla on sulle asiaa. Tarvitsee jotain mies miehelle tyyppistä neuvoa vai? En, mun on vaan ihan pakko näyttää sulle yksi juttu. Mitäs jos näyttäisit sitä suoraan lääkärille? Mä en oo mikään ekspertti noissa asioissa. Ei mulla mitään tautia ole. No mitä sitten? En mä todellakaan halua nähdä, mitä sulla on patjan alla. Mitä hemmettiä? Joku on tonkinut mun huonetta ja vienyt mun kamat. Siis kukaan nyt haluaisi mennä tonkimaan tuolta yhtään mitään. Ketäköhän? Oot sä penkonut mun huonetta? En mä mitään penkon. Siivosin sun sikolättis. Ei oo kiitosta kuulunut. Mä en oo pyytänyt sua siivoa yhtään mitään. Jonkunhan se nyt oli pakko tehdä. Saa vielä Ilja-Parkakin jonkun astma, kun joutuu tommosen pölyn ja töryn keskellä elämää. Mitä sä teit niille papereille, jotka oli mun patjan alla? Edellistä kokemuksesta viisaantuneena, niin en vilkaissutkaan niitä sen paremmin, kunhan korjasin pois. Siis jostain pornolehdistä se tässä nyt keuhkoo. En. Mitä sä teit niille papereille? Vein roskikseen tietysti. Ja niissä mitään tärkeää voi olla. No mistä sä sen tiedät? Mun on pakko saada ne. Mä vein ne ulkoroskikseen. Tai siis roska-autoon, joka lähti just pihasta. Sä et oo tosissas. Mä yritin vaan auttaa. Kuule, kiitti ihan hirveästi. Ja mitä papereita nyt oikein oli, kun sä oot noin tiloissasi? Koulujuttuja. Eikö ne olisi mitenkään korvattavissa? Ei todellakaan ole. Ei kai tää nyt näin maata kaatavaa voi olla. Ja minkä takia sä nyt haluaisit esitellä mulle jotain koulupapereita? Ne oli sellaisesta aiheesta, mikä olisi aivan varmasti kiinnostanut sua. Vahvasti epäilen. Niin. Niin.